Kuopion Rauta ja Lanka, The Nord Beat, Petri ja Pettersson Brass sekä Jarkka Rissanen, Rock and Soul Explosion. Joo, tässä vaiheessa kiitokset esiintyjille. Kaikki ovat lähteneet suurella innolla mukaan ja tietysti jopa treenanneet tätä keikkaa varten. Aivan upeaa. Mutta upeaa porukkaa olette tekin. Tänäkin vuonna tupa tulee olemaan täysi. Hurjat aplodit itselleen. Ilan ensimmäiset aplodit. Tämän hienon iltamme aloittavan kokoonpanon kohdalla herää kysymys, että varastiko 1990-luvun lopulla Tukholmassa perustettu raskaamman rockin bändi siitä nimeä? Todennäköisesti, sillä Abrahamis Brahma oli eli Kuopiossa varsin kiihkeä ja elinvoimaista soitannollista aikaa jo 70-luvun lopulla, siis parikymmentä vuotta aikaisemmin. Tiettävästi oikeusjuttu ei ole kuitenkaan vireillä. Ja nimestä sen verran, että se merkitsee suomeksi lahnaa, ja se kuulemma liittyy sanakirjaan selailemalla. Maljapuron koulun kellarissa sijainnilta treenikämpöltä. Yeah.
Thank you.